Moi, mä oon Olli Pitkänen Amico työkykypalveluista. Ja mä oon uravalmentaja Jasmin Jymäli. Me Amico työkykypalvelut järjestetään muutosturvavalmennusta irtisanotuille työntekijöille työtehtävästä riippumatta. Ja valmennuksen tavoitteena on se, että irtisanottu pääsee jatkamaan työelämässä mahdollisimman pian. Irtisanominen saattaa olla uusi ja ahdistava tilanne, mutta meidän valmennuksissa järjestetään organisoitu valmennusjakso, jossa irtisanottu saa tukea työllistymiseen ja asian käsittelyyn. Valmennuksen palvelusisältö räätälöidään yksilöllisesti. Meidän valmennuksen teemoja on muun muassa henkilöarviointianalyysi ja kykytestaus, urasuunnittelu, työnhaun taitojen päivittäminen, työnhaun asiakirjojen tekeminen. Meillä on konsernissa myös headhunting-palvelut. Valmennuksessa me autetaan työntekijää tunnistamaan osaamisensa ja löytämään uuden päämäärän sekä reitin sitä kohti. Meidän valmennuksen NPS-luku on huikea 80, työllistymisprosentti 75%. Jos sä tarvit meidän palveluita ja lisätietoa, niin ota yhteyttä minuun. Tiedot löytyy videokuvauksesta.